Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Eli nyt me arvotaan, että ketkä kaksi voittaa voimistelurenkaat. Ja me oltais haluttu, että kaikki voi voittaa, mutta nyt siis kaksi tyyppiä voittaa voimistelurenkaat, mutta meillä tulee lisää arvonteja. Niin, mutta ei haittaa, jos sä tällä kertaa voita, koska on tulossa vielä tosi monta arvontaa, että sulla on sit tosi kovat mahikset. Joo, eli siis me arvotaan tää niinku tällaisella YouTube random comment pickerillä. Ja sit onneksi Stella-Stiina oli täällä, että se pystyi neuvoa, että miten tää... Että miten tää menee, kun me oltiin ihan hukassa, että miten tää pitää meitä arvoa. Niinku mitään. Okei, mun nyt me arvotaan. Okay. Start. Heittäis tänne. Ei toimi. No, toimi. Okei, me vihreänkin saatiin tää toimimaan ja voittaja on Veeti Merimaa ja lempiurheilulaji oli ratsastus. Onneksi olkoon Veeti Merimaa. Onneksi olkoon! Sä oot voittanut voimistelurenkaat ja ne on niin ihan on. Mahtavat. Siis niillä niin on niin kiva roikkuu. Niin on. Okei. Sitten me arvotaan toiset voimistelurenkaat. Ja ne on... No, mites tää menikaan? Okei, elikkä nyt me arvotaan toinen voittaja. Ja nyt painettiin voittaa. Kestää tässä on? Okei, onneksi olkoon Lukas Alves. Ja lempilaji oli tanssi. Onneksi olkoon, Lukas Alves. Sä oot voittanut voimistelurenkaat. Onneksi olkoon. Sä oot voittanut nyt voimistelurenkaat. Niin. Okay, me oltais haluttu, että kaikki olisi voittanut ne, mutta kun... Jos sä et nyt saanut ekalla arvonnalla, niin on vielä toinen ja... Kolmas. Ja meillä on vielä monta arvontaa, niin älä surunni, jos sä et nyt voittanut, niin. Mutta on vielä monta arvontaa ja sulla on tosi niin. Hyvät mahikset voittaa niin, vielä. Niin, just sulle, joka nyt katsoo tätä. Okei. Okay. Joo. Moikka! Moikka!